Yo, dale, nah. Come on. Hello. Ei kun. No voi herra jestas, kun minä en nyt muista. Joko piti käydä Tantaluksen siellä hideoutissa tai sitten... Aha! Steam Engine! Hehehe. Steam Engine. Tai sitten piti mennä käymään siellä... se yksi... Superstar vapauttamassa tavallaan. Se laittaa sen Moogle-puvun päälle ja sitten se lähtee karkuun naisia. Jompikumpi. No taas yksissä metsä prinsessa now! Pitikö sekään pyöriä kaikkialla ennen kuin huntti alkoi? Pitää pyöriä kaikkialla, käydä kaikkialla. Se voi olla. Enhän minä muista. Anteeksi, hirvoitteko kertoa, missä minä olen? Hän mitä, onks sinä eksynyt? Sotilaat nykypäivänä, hei hyvä herra jumala sentti. Tuolla on vitunmonen linna. Käytä päätäsi ja kävele. Okei. Okay. Ai, tuo on Airshipikin. Kyllä. Ei kalkkisesti. Se on Hiltakarita kakkonen. Se on Hildan kakkonen. Täh. Jaa. En pasha shabobol. How can it fly without being powered by mist? Minä tiedän, minä mikä insinööri, engineeri. Ilmalaiva rakentaja ole. The source of steam power is water. It's much safer than mist. Joo? Vesikäyttöinen ilmalaiva. Joo, okei. Todella uskomatonta vai mitä? Upea tulevaisuus tulossa. Sano minun sanoin ne. Hää! Joo. Äkkiä joku spämmikää vielä vähän jotakin tuohon chattiin. I beg of you. Anybody, anything. Ihan vapaasti jotain vähän se spämmikki. Hilda kakkonen, oho. Niin ja se yksihän rupes täällä... väsäämään sitä taulua jossain vaiheessa. Onnistuuko? Surprising artist Michael. Michelangelo? I'm looking for a road to the festival. Close enough! I'm gonna use the festival as the team for my next painting. So cool. Se kai tuo ottaa. I don't really care. Orre, oi. Nännit piilo. Oh, nyt on helpompa. Ah. Nyt ei ole mitään hätää enää. Oi, että tuo on muuten aika hyvin onnistunut tuossa, nyt vasta huomasi. Siinä on tommonen chocobo patsas. That's cool. Voisiko täällä mitään muuta? Visuaalista referenssiä ehkä. Suuntaan tää toiseen. Ah, noista pärstöistä ei kyllä taas levätä kenen jo. Tulee mieleen se Jopen hahmo. Mikä se nyt oli, joka sanoo aina? Täh! Oliko se nyt se lääkäri? Se sattui mutta olla justiinsa se lääkäri. Täh! Just näin. Täh! Tuolta alakertaan kun mentäs... Eihän me tänne edes päästä tänne. Okei. Siellä on tie blokattu. Mutta tänne kun menee niin... Syökkää multa viimeiset leivät, sä saat tänne, joo. Tänne pääsee, niin on se Tantaluksen se hideoutti. Hello. Member number 82. She's late. Kuka? Kuka on myöhässä? What's Marisha doing? Oh hell? Really? Oh hell? Yeah? Ah, se kunnos. Alright, elikkä tänne ainakin piti. Niinku ne muksut tulee nyt tänne ja... Aivan. It's all coming back to me. Kinda. Not really. Oh! Mitä tehdä? Alkaa olla aika myöhään. Mitähän Darra tekee? Niinpä. Oho. Active time event. Mitä minä voin tehdä? Hyvää huomenta. What can I do? Thinking doesn't help. Doing doesn't help. Drinking doesn't help. Nothing doesn't help.
Anteeksi, että sä lähdet enää korkeutenne minnekään. Istutte siellä, perkele. Se on käsky ylemmätä taholta. Kinda. I don't know. Hyvä on, hyvä on. Ei saa lähteä mihinkään. Joo. Haluaisi lähteä seikkailemaan. Mutta kun ei. I can't stand thunder. Eikä kun sitting around here. I didn't come here to be protected. Haluan auttaa äitiäni. Haluat auttaa äitiäsi? Mhm. Yeah, okay. I get it. For now. Sinähän on! Minähän sanoin, että sä oot täällä. Mitä? Why didn't you tell us that you were back? I'm back! We're in Tantalus too, you know? You know? You know? Mitä? Yeah! Se tää paku sanoi, että etsi aarteita, niin jos tulee Tantaluksen jäsen. Me etettiin ja vetusti aarteita, kato! Me löydettiin bottle capsia. Yeah! Bottle capsia, really? En minä tiedä. Ne löysi aarteita kuitenkin. Miten suunnitelma toimii? Prinsessa on... in another castle. Niinhän se on. Joo, okei. Okay. Wow! Eiks olekin ihan wow? So, what's she like? Is she cute? Yeah, no, you could say that. No, I think she's pretty busy, plus she's a princess and I'm you know, so I don't know. Anyhow, you know that I don't know, you know. Yeah. Sillä varmaan ikään sinua. Yle katsotaan, että hyvä on, heippa onnea, joo. Nyt tulee, haluaisin ottaa nuo aarteet, kiitos. Sit, sitä ja sit, tätä, kiitos. Oh, 68 gilla. What's yours is mine. Oi, 282 gilla. 97. Ja oliks täälläkin vielä jotta? Mini Burmishia. Joo. Kuulinko oikein, että ne löysi pölykapseleita? Vau, wow, ne on löytänyt ihan loistavia aarteita, jos ne löysi pölykapseleita. Mä sanoin bottle caps, mutta saattaa se olla kyllä ihan hyvä idea, että ne löysi pölykapseleita. Sopii minulle. Me löytettiin pölykapseleita ihan vitun mulle. Et usko silmiäsi. En kyllä. Huhhui. Jaha. Paku and his crew. Ai niin, se on tämä. Mikä oli Bakun ääni? Se taisi olla tämä. Oli toisessa huoneessa näin tarkalleen kuulu. Ei se mitään pölykapseleita. Anyways. Huh, tämä maistuu hyvälle. Tulee juomaan minun kanssani. Ei. No miksi? Me teemme mitä Big Boss sanoo. Me pitää pelastaa meidän velipoikaa. Se on ihan tuttu tuten. En sillä lähettää kahtumaan vaan se juotapa meille. Tulkaa pitää lääkäämään. Että se pääs lääkäätä, millä me saa ihan plänkki takaisin. Mitä? Jonkun mersusta kuitenkin itse pöllinyt ne kapselit. Oi. Mitä? I think it's better than Evil of Forest says petrified. Joo? Yeah? Are you serious? Why so serious? Älä ymmärrä minua tosiaan niin hyvää. Minä olisin luo, että meidän pitäisi jättää sitä kaveria sinne. Ei vaan voida tehdä niissä asioilla mitään. Pitää ootella. Joo. Tuo haki niinku varmaan joku jumalattoman juomapullon tää Sinna. En tiedä, se rupesi hirveästi tankkaamaan. You're right. No joo, laitaa ehtiä. Supersoft. Ei kun nyt minä olis poikas, emme vielä tiedä mitä meidän pitää etsiä, mutta heitä on jotakin. I got you, boss. Joo. Piste, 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 piste. Hei sinne, mitä sinä teet? Tämä on hyvä, tämä on kivesvesi. Ei kun kivennäisvesi. Joo, joo. Ota semmoisia poikki. Ei, ei, ei! Minä tuon kaikille tältä vettä! Tämä on vettä! No niin, varmasti on. Eikä siinä. 6 tuntia 10 minuuttia. Ei, huono. Noita. What do I need to do? Eikö nyt se vasta?
tuli tämä. Oh, Lovel, en usko. Minä olen ihan... kun minä kävin suihkussa, niin märkää vettä, niin siksi minä olen vähän tämmönen. Joo, kaikki usko. Joo, mitä tämä on? Hei! Älä, Toni! Kuka sinä olet? Kuka minä olen? Minä olen Trunksi. Trunksi? Tantaluksesta mahtavin bandiitti koko maailmassa! Oletteko kuulleet minusta? Nope! Never heard. Siis mä oon niinku, never heard susta. Mene vittusta. Ai! Joo. Missä on Loveli jo? Wow, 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 girls. Vaitte ihan kives vettä. I'm sorry. Se tuli vahingossa. That's what she said. Joo. Oh my god, help! Fun girl osalaka. Hey there, babies. Mitä? Mitä sinä nyt on niin ihmeellistä? What the heck? Hirvee apeshitti alaiko, holy fuck. Koetapa nuo kereitä sitten lukii. Niinpä. Thank you very much. Oh, you ain't nothing but a hound dog. Get the fuck out of here, yeah. Bye bye. Sinne meni. Ouch. Can't see shit, captain. Hei, kiitoksia, että tulitte katsomaan I Wanna Be Muggle 2. Kukupau! Ei, havitus on mennä pois sieltä, missä on Lovel? Hei, sinä olet... Ja vitu, tule! No! It's tough being popular. I should know. Joo. Ne saa pomppia tuolla loppuelämässä. Minne hän se meni? Hetkinen. Se meni nyt sinne. Maalarin tykö. Niinhän se olikin. Tänne. Eiks mennykki? Hello. Katsotaanpas nyt sinua ihan tarkasti. Tuommoinen ihme spin me right round yhtäkkiä. Hei, sinä olet teatterilla. Pyydän älä kerro kenellekään, että minä olen täällä. Minä annan sinulle tämän. Autograph. Kiitos, kuten aina, Michael. Joo, ei kuule mitä. Jatka maailmista. Tee sitä upeaa. Sinulla on talenttia. Talentti. Joo. Joo, me jatketaan. Hei. Hetkinen, käännys tänne päin. What a waste of talent. Joo, jatkakaa. Älkää antako minun häirit. What now? Ruokipa nyt niitä lintuja. Sinä huomasit ne linnut. Kyllä huomasin, kyllä. Myönnän. Missä me ei ole käyty? Tuolla ollaan käyty. Business districtillä. Industrial Metal Districtillä. Mennään käymään siellä, en minä muista. Goddammit. Voi pojat, vauhtia peliin. Hei. Ja täällä me ei olla vielä käyty. Tästä minun luisti. Luistin, joo. Luistin on hyvin lyhyt. Korjaan, muisti on hyvin lyhyt. Kyllähän se luistinkin voi olla lyhyt, eihän sinne mitään. Mikäänhän ei sitä estä. Derp. Siellä on vissinkin asekauppa. Mistä sinä huomasit, toi juttu on? Siis tämä jäi meikäläisellä jostain helekkarin syystä päälle. Ja se jäi siitä päälle, että oli jotakin tyyliin Tatsulla käymässä kylässä. Ja en muista, pelattiinko jotakin vai kuunteliko musiikkia. Muistaakseni musiikkia oli kuunnellut. Ja jossakin kappaleessa sitten niin kuin tyyliin laulettiin, että sinä huomasit ne linnut. 4 tuntia hauskutta missä. No hei dude, oh shit. Tiedätkö mitä? Ei, sinä et ole tällä ryhmässä, mutta ei se mitään. Sinulla tulee vielä upea päivä koittamaan tässä. Nimittäin meillä on hahmo, jonka nimi on Duddy. Se tullaan toivon mukaan tässä ihan kohta näkemään, kunhan mä muistan, miten nää eventit menee. Mutta niin, takaisin tuohon lintusysteemiin.
Niin sitten mä muistan vaan, että Tatsu siinä rupesi tyyliin jotain myöskin sillä vitsillä heittämään. Justin tollain samalla tavalla, että sinä huomasit ne linnut. Niin sitten se jäi ihtellä päälle. Ja I'm sorry. Se on aina peränä hauska. Päästäänkö tonne? Nope. Se jäi ihtellä tosiaan siitä päälle. Mä en vaan muista, että mitä ne eventit oli. Että oliko se, että kahtoi justiinsa, että jompikumpi pelaa siinä, vai oliko musiikkia, vai mikä oli skenaario. Ei niin paljon ei muista. Mutta joo, jostain tommosesta tilanteesta se ihtellä jäi päälle tosiaan. Herpadurp. Hei. Hän ei ole täällä tänä yön. Well, fuck. Ja mistä tuo sitten on tuo tänä yön? Niin sitä minä en kyllä muista. Varmaan 90% kaikista tommosista, mitä heittelee, niin minä en todellakaan muista. Hei. Tiedätkö, mikä tämä on? En kyllä tiedä. Sinä et kyllä tule uskomaan, mutta tämä on Steam. Ja minä olen Gaben. Ja tämä tulee joskus rahastamaan kaikki. Kaikki! Minä laitan summerseilit ja kaikki. Niinkö? Onnea matkaa. En minä tarvitse onnea, minä olen Gabe. Joo. Mimic card, okei. Okay. Onks kellään haljennut koskaan deodoranttia? Haljennut deodorantti? Haljennut? No ei ole kyllä haljennut. Ainut mikä muistuu mieleen, niin semmonen Dödö-versio. Come on. Niin, joo, siis semmonen Dödö-versio. Mä en haluu kuolla! Tatatatatatatatu! Sidetracket taas, sieltä tuli Jessiltä oikea kappale. Joo, sieltähän se tulikin, tostahan se, well fuck. Dödö. Muistuu vaan Intti-ajolta mieleen, että sanotaanko näin, että Tuvas oli kaveri, joka ei ole niinku penaalin terävin kynä, ja hyvä jos ollenkaan niinku kynä, tai hyvä jos ollenkaan niinku edes penaalissa. That's about that. Ja sillä tosiaan oli, ja vähän sen tuoksahti sen vaatekaappi pahalta. Ja siellä oli niin saakelin paljon näitä likapyykkejä, mitä se ei ollut muistanut vielä pessua. Niin sitten ajattelin, että ei helvetti, tulossa justiinsa huonetarkastus, well fuck, mitä me tehdään. Sitten tälle tyypille, jonka kaappi haisi, niin sanottiin, että no vähän se suihkauta deodoranttia sinne Dödöä, niin kyllä se siitä. No se suihkautti vähän se, ja sitten se putosi lattialle se Dödö-purkki, ja halakesi siitä se sakeli suihkeosa, niin sehän rupesi koko ajan puskee sitä perhanan Dödöä. Ihan niinku koko ajan, niin se laittoi se äkkiä johonkin vaatteiden alle. Kyllä sillä muuten pojalla bokserit sen jälkeen tuoksu. Huhhui, muutamankin päivä, aika äkäisesti. Ja äkkiä, kun saatiin saakeli se tupatarkastus hoidettua alta pois, pääsi läpi, niin äkkiä ikkunat auki, ettei tukeu sinne helekkari vietä. Mitähän mun piti tehdä elämällä? Tuleeko kohta taisteluita, kun tuntuu, että viime battleista on aikaa? Kyllä, kunhan mä vaan löydän sen oikein eventtijärjestyksen, että tulee niitä taisteluita. Vissinkin nyt Lindblom Clash tulleen. Toivon ainakin. Koska sitten kun niin eventit on tarpeeksi mennyt eteenpäin, että tulee tämä Festival of the Hunt, niin siellä tulee battleja. Ja siellä tulee myöskin dude. Ja uskokaa minun sanon, että mä pistän niinku rahat tähän, että dude vie kuule se tappelukierroksi ihan helposti. Sinne mä laitan kuule rahat siihen veikkaukseen. Painepullo räjähtyy. No se on kyllähän totta, että se on vähän sen pahempaa jälkeen siinä vaiheessa sitten. Mutta joo. Sanoinko mä, että räjähti? En minä tiedä. Pysy perässä, että mitä minä sanon. Pitikö nyt yrittää tänne mennä? You cannot pass! No mitä ihmettä? Herbadurp. Tänne pääsee, no niin. Herbadurp. Herbadurp. Hello! Mitäs tällä tapahtuu, niin? Prinsessa on ottanut ja lähtenyt taas, niin? No niinpä tietenkin. Where is she? Mistä minä tietäisin? Minä justiin tulin tänne. Tulittepä te nopeasti. Joo. Ai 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 ai. The princess is gone, she was supposed to stay in this room!
And she's not here. Hooray! How can you be so calm? This is very serious matter. Ei kai tämä ei saa mitään hättää, Möltsi, kato. Ota rauhassa, ota rennosti, ei ole mitään hättää. What am I doing here? Joo, mene päihtimään. Time to loot. Oi. Glass armlet. Ei huono. Moogle, hello. Ota hetki. Möltsi on Arnold, kyllä. Arnold äänellä. Hello. Magnet. Jaha. Kirjeet, otapa siitä. Why the hell not? Stiltskin visited me. Kupow! He said he found a place that seemed interesting and then he left. I wish he stayed longer, Kupow. Where did he go anyway? Let me know when you find out, Kupow. Hän lähti etelään saadakseen olla yksin. Eikö tuolla itsestään vitun selvä? Magnet. Ei muuta, okei. Okay. Joo, viedään, viedään. Kiitos, eipä kuule mitään. Save. Save, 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 save. Joo, joo. Oi. Ja tällainen... Kato taas. Tuo. Onko minulla mitään originaalia? Olenko minä pelkkää referenssiä? En tiedä. I've been living in a lie. Sieluni vaatii sitä yksin. Kyllä, yksin. Minnehän se tosiaan lähti se... Mihin Darra katos? Ei Darra katoa noin vain. Ja... Sinä nukut, hyvä. Niin joo, se on siellä lauleskelee siellä ylhäällä, niinhän se onkin. Koska kohta kuuluu la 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 la. Nyt. Kuulee musiikkia. Ihka oikea tanssimusiikkia. Levyni sanoi, että täti on täysin käyttökelpoinen. Ei kun mitenpä se meni. Joo. Niin joo, nyt piti käydä se yksi kolkkaa, mä sanoin. Ihan kolkkaamassa, mutta... Mutta tuota niin tämä homma. Mitä? Ootko muistanut ostaa tavarat Muikkuselta? Kun siltä saa sen ribboni. Eikä se vielä mitään tavaroita meillä edes tullut myymään. En minä ainakaan huomannut, että se olisi mitään tavaroita tullut myymään. Läs sieltä! Mitä hätänä? Tuolla ylhäällä on joku murhaaja! Murhaaja! Mennään äkkiä, tapetaan se! Eikö ota sieltä kiinni? Tule vauhtia, mennään! Siellä oli valkoinen kaapu! Ei, siellä sen kirjoitti! Ha! Tänne! Alright! Let's do this! Läski tummumma! Oi! Yleensä darrat eivät laula kovin ihanasti. That was easy. Tyn tyn tyrydyn, tyrydyn tyn tyn. Yleensä darrat ei laula kyllä kovin ihanasti, se on ihan totta. Herra jestä, se nenäkin on muuttunut samalla. What the hell? Tuo oli jo nextimpää leveli. Sen kasvotkin oli tuolla kypärällä muuttunut samalla. You are one good. Good. Sir to... Mikä se on? Naamioitua. Tuonne ei päästä. Niin kyllä se käytännössä tuo kaveri kolkatti. Näinhän se on. Ei huonosti. Ei saakeli. Sille kävi kyllä aika pahasti. Hei! Mitä? Tyttönenkö? Se on tuolla ylhäällä. Mene kahtoo. Minä menen kahtoo tyttöstä. Steam Engine. Mutta jos ei se nyt on niin paha se darra, niin ehkä se sen takia laulaa vähän tällain hempeämmin. Tässä on oikeesti niin paha darra, että pitää laulaa hempeästi, koska ei paha parempaan pysty. I don't know. Jaha. Katsiin. Sitten viulu taustalle. Okei, okei, okei. Linnut, linnut, resist it. Resist it! Ah! Okei.
Jatka toki, älä anna minun häiritä vielä kun pystyt, ennen kuin, et, en mä tiedä, voi äänenmurros tulla tai kadota ääni, niin jatka laulamista, älä anna minun häiritä. Ja, sillä lailla. Hoon. Miten sinä pääsit tänne ylös? Entä ne noin vanhat tulla? Ei toi ollut viulu, vaan torvi. No, torvisoittokunta myöskin sopii, ei se mitään. Sinä olet Tantaluksen jäsen, se on varmaan helppoa sinulle hiippailla tänne. Joo, ei ole kuule homma aika mikään, voimme senkin tehdä. Mitkä näkymät? Mhm. Sure! Katohan teleskooppi. Minä tsekkaan sitä, baby. Tule kanssani tsekkaamaan teleskooppia. No mennä. Let's take a look at this. Niin joo, tässä oli tää... Tämä system. Marshland! Kukahan siellä on? Mitä se on? Oo! Siinä on... Siinä on joki, siellä on Chocopo! Hei, hörppadörppadörp, aktivoitus nyt! Fuck! 3 kysymysmerkin metsä! 1,5 metrin metsä! En tiedä. Metsä! Oi? Mikä ihme? Oi? Oi? Aerobs Mountains, kyllä. Aerobs. Aerobic Mountains, I don't know. Siellä on Salt Gate, hurray! Oliko siinä kaikki? Oliko vielä jotain bongailtavaa? Näköjään. Oh! Sielläkin on Aerobs Mountains. Kyllä, kyllä, kyllä. Kahvia? Mitä? Missä? Missä kahvia? Joo, joo, siellä on ne mountainsit, kyllä, kyllä. Voisi niin paljon heittää Game of Thrones vitsiä, mutta nää, antaa olla. Ehkä joskus toista. Mettää vielä. Seabell River, nice. Siinäpä olikin kaikki, no niin. Check the view, baby. I know I do. Aika tynkä metsä, jos 1,5 metrin mettä. Niinpä se on aika... Se on kyllä pieni. Siis se metsä. Joo. That's why he asked Tantalus to get me out of Alexandria. Yeah? No matter how hard I try, I'm always a step behind in everything. I'm so helpless. Hey, come on. It's fine. Trunksi. Miksi sinä autoit minut Lindblomin? Koska bossi sanoi, niinkö? Mitä? Ei todellakaan. Minä vaan halusin auttaa sinua, that's why. Bossi sanoi, että ei missään nimessä saa auttaa, mutta minähän lähdin bändistä. Bändistä? Bandiittiryhmästä, niin. Joo. Don't worry about it, baby. Ei ole eka kerta, kun mä lähden Pohjois-Karjalaan. Pelaa Final Fantasy 9 auringon noussuun. Kaukametsä. No voisi olla kyllä kaukametsäkin, joo. Vihermetsä. Mitä kaikkia näitä metsiä oikeasti on? Onhan niitä. Mettää silmän kantamattomi. It's mostly used for kids, but a big dose can knock out adults just as easily. Niin joo, unilääkettä, että pääsee nukkumaan darra. Sillä on niin hirveä darra, ettei se saa enää unta. Voisitko sinä, ai minun pää... Lainata minulle vähän. Minulla on vähän vaikeaa nukkua viime aikoina. Joo, no kai minun. Sillä on vähän sain antaa muutaman pillori. Pills here! Can't blame me for trying. Niin, että olis treffeille lähtenyt. Niin, missä sä muuten oot oppinut tuon kappale, hä? Were you singing it in the village of Dali? Se, niin sehän laulaskeli Dalisakin sitä. Joo. Yep. So you were up that night, kyllä, kyllä. I'm always up, baby. Minä en muista, missä minä sen opin. Lauleskelen sitä silloin, kun minusta tuntuu surulliselta tai yksinäiseltä. Joo, joo. For some reason it comforts me and reminds me that I'm not alone. You're not alone. Onpas mystinen kappale. Soitapa Paranoid, eikä ku se kappale se sun sävel vielä uudestaan.
Kerro vielä, baby. Skills. Sinne tulee taustamusiikki myöskin. Se ei ole pelkästään tuo laulua, niin vaan taustamusiikki tullut. Se on aika skills. Vah? Mitä? En todellakaan uskonut, että olisi näin upea aamulla täällä paikassa. Holy fuck. Jos kyllä minä voisin nostaa tuon mies. Kukapa tietää, mitä praami voi aloittaa vaikka soraan? Mitä? Kuningatar! Kuningatar. Joo, on. Kuningatar praami, että ikinä saa aloittaisi voraa. Sotaa. Sada war. War never changes. Kuinka se näkee, että puhua paskaa kuningattarista? Ja kuka on se helvetti, se sinä olet? Minä olen... armorikerää. Jaa. No siinä suhteessa. Haluatko, että minä suosittelen sinne hyvää armoria? I must go, my people needs me.